Nyt on. Joo niin. Turo kävi vähän siellä. Herra ATK. Se on irti nyt se putki siellä, jos sen saa työnnettyä sen. Oho, toinenkin. Nyt ei kannata mennä alas. Vähän kun pinnissä kädellä eteenpäin. No ja sinne jätkä meni sun. Tänne nyt vaikka omaan. Ei hyi kauhean. No eikö se lämpö tuu ylöspäin? Niin. Ainakin pidä. Sen saa vaikka katkaistakin sieltä. Ei tuommoistahan saa kaupasta milloin vaan uutta. Täällä on joku... Mikä täällä on? Joku ihme polttoainejuttukin täällä. Tää on yli. Niin se pumppu. Niin. Tässä on polttoainepumppu. Mä en tiedä onkohan se siinä, kun toihankin näytti mun mielestä nopeasti semmoset pienet polttoainepumput. Niin. Tuleeks tää lehti täältä? Ei tää tuu. Mikä se ydin? Tää mitä mä koitan vetää. No se on niitä... Eihän se oo kiinni enää missään. Tämä näytä. Se. Tämä. Niin. Tämä. Nämä on niitä pikkuletkoja. Nämä on kiinni vielä. No mut se pitää ottaa pois. Ai tämä. Nämä on se, mikä Niin. menee sinne. Tää menee sen tankin päälle, niin tän kun sais pois, niin sitä Mikä se? poikkasta. Tää menee sen tankin päälle. Tämä. No ne on niitä, jotka tulee tähän pumpulle. Ei. Ai. No se on irti. Ootakko se on tommosella... Noniin. Hetkinen. Se nyt meni täällä pumpulla niinku yläpuolelle. Ootapas. Ne menee tommosen ihme klemmarin läpi. Aha. Oliks meillä ne sivuleikkurit missä? Tossa. Täällä on tämmönen puristeklemmari. No niin tiukka, ei mihinkään. Sinne tuli niinku 2. Joo. Kumpikin on irti, saa vetää. Okei. Mä... Ihan hetki. No, ehkä nyt näkyy jotain. Ne menee semmosen... Menee semmosen ennan pannaan läpi. Joo. Noniin. No kuin hemmet. Viedään 10 senttiä. Nyt lähtee. Noniin. Teemme toinen. Tämä. Niin. Oho. Voi maa. Ai. Kolahtiko kyynärpää? Häh? Kolahtiko kyynärpää? Vähän. Joo. Pitäisikö meidän sit ottaa tää tankki? Joo. Se on. Joo. Näin. Onko ne yhtään eri? On. Tää ensimmäinen on sillä hyppysillä, että se lähtis jo irti kun vaan ottais. Joo. Toista alle puolet. Mä laitan jalat tohon, et se jää nyt sieltä itestä. Voi siellä olla jotain letkuja, kato kiinni sieltä. Joo, siis onhan siinä noin nää letkut. Mutta kun mä saan sen kato... Se ottaa putkeen kiinni, hei. Saako sitä siirrettyä tänne? Noin piuhat, kun sais nyt irti, niin
Ei sitä nyt väärää suuntaan ainakaan tipohan mitään, kun mä pidän sitä näin päin. Ei mihinkään. Ei yhtään mihinkään. Tää oli kuitenkin niinku oikea. Joo. Täällä on yläpuolella. Nyt tulee vähän dieseliarvoa. Persejalta. Ja tää oli takempi. Hop. Äkkiä. No niin. Noniin. Oi pois sieltä. Siellä on ylhäällä vielä yksi. Mikä se? Toi. On siellä jotain? Oh. Ei näe. Mikä siellä on? Tuo ylhäällä. Aivan. Ai toi. Joo. Ja sitten tossa on vielä toi polttoainemittariliiti. Joo. Onko se sillä vai tällä puolella? Tällä puolella vai miten? Annappa hetki, niin saa vähän paremman otteen. Ei se siitä. Tuleeko se siitä kuitenkaan? En mä Onko tiedä. leipä meissille missä? Siellä se on toinen puoli. Oho, tossa. Noin. Sitten laitatko astia silleen alle? Tässä on asti. No, osuuks. En tiedä. Siellä on aika paljon nestettä. No niin, otetaan se sitten pois. Noin. Eikö? Otti täältä kiinni. Eikö se tuu täältä kästä? En tiedä, voisi tullakin. Odota. Tuli. Siinä. Joo. Mikä tämä on? Tämä näin. Eikö se oo se pohja?
Riittääkö tätä? Halvat vehkeet, halvat autot, halvat huvit. Miten se meni? Näin. Joillakin on jotakin kemppiä. Oho. Sun pitää laittaa se Datsuni, mistä mä laitoin sulle kuvan, niin projektiksi. Niin. Siinä oli potentiaali. Siinä oli joo. Ehkä. Siinä oli joo. Niin. Mikä mä laittu? Noin.
Olisi voinut olla huonompikin kyllä. Sitten, että se otettiin kertaalleen jo pois. Niin. Laitan ton päähän. Hirveä reikä. Vähän. No niin. Ei paha hei. Ei paha. Tämähän on ihan Sitten täällä maton alta kauhea. kaikki pitää ottaa pois. Tässä on kanssa tää sisätiivistäjä. Jos se oli se toinen, mä irrotin jo sen puolen. Joo, se on tuolla. Tuolla jo. Tää vaan merkkailla noita, että mikä on mikä 3 vuoden päästä ei muista. Meinaatko, että menee niin kauan? Ei sitä tii. Ai tässä oli tämmönen Liima. lörtsykkä vaan. Joo. Kato, semmoinen. Onnistuuko? Pikkuhiljaa. Miten se on? Tuolla on tommonen joku klipsi vai? Miten tää on? Joo, siellä on tämmönen. Voisihan sinne valojakin ottaa. Noniin. Ei tonne läpi. Saatko sä sinne kiinni sen vedettävän mallin? Niin... se on siellä kiinni jo. Kyllä. Puolet avoimista on siellä välissä jo ja yhdestä kohtaa auki. Kyllä se kato lähtee sitten, kun sen saa jostakin. Niin. Nätisti tolleen. Aluille. En mä tää pleksiä varmaan laita tästä takaisin. Mä yritän löytää tähän ikkunan. Joo. Se muuten näyttää, että toi pleksi tulee erikseen sieltä ulos kohta. Joo. Eikä sika haittaa. Yes. No. Katohan perkele. Sehän lähti irti. Huhhuh. Koko päivän duunissa kantanut ja nyplännyt käsiin. On puhti pois miehellä. Kyllä se. Kato. Äijä osasi. Ei huono.
Millä ne oli kiinni nuo metallitangot sitten? Ne metallitangot on näissä. Ja missä ne on kiinni? Nää on aina tossa... Missä se on semmonen kohta tossa? Tämmönen. Joo. Okei. Ei kun tämä reikä. Ai iso reikä. Ne on niinku käytännössä tossa tolle. Näin. Aivan. Nää on noita kahvoja vaan. Joo. Joo. Okei. Nonne. Täällä on joku tämmönen ääni eri. Oh. Antako olla vai läkö pois? Tuota. Miten se lähtee? Onko se niinku... Vetämällä vaan. Jollakin liivalla? Joo. Se on. Tulee tämmönen pikku nyprääminen sitten jossain kohtaa tenka. Okei. Se jää kato tolle. No, revi irti. Nonne. Holy moly! Niin. Milläs nää saa täältä niinku irti? Mä en tiedä mitä tälle pitäisi tehdä tälle näytä. Millä nämä saa tätä rupsuteltua? Käsi vaan näin. Mikähän tää on? Katsotko täälläkin tätä? No. Ei vaan tässä on tämmösiä. Aivan, no niin. Ai mä ajattelin, että ei ole meissä ei pidä mitään. No millä näitä saa niitä rupsuteltua pois? Se on samanlaista massaa vaan. Tää on tämmöstä pitumi. Tääkin eristettä. Hommaa taltalla vois saada hyvin. Sillä Niin no sekin voi olla. En tiedä onko se vähän raakasta. hirveä homma tässä. Joo on tässä vähän hommaa vielä. On. Turvavyöt pitää ottaa Tässä on pois. joku nopposysteemi. Pitää sitä porata. Tuohon tuonne muovi päällä. Onko se ihan vaan vedettävä versio? Tuossa on tommonen. Pitääkö tää vähän, siinä on varmaan joku semmoset haitat vaan. Joo. Oho. Nyt tuli paljon kaikkea. No niin. Lähtee pojan lauta. Niin, on siinä vielä jotakin niitä mittarista on niitä kiinni. Oo, siinä. Mites ne? Me otetaan tän ristipäisen sieltä. Siinä pakilta. Kyllä se niinku tuolta kiinni. Valo on kyllä hyvä. Kunnon valo. Niin. Joku otsavalo. Ai. Se on oikein. Se olisi kieltämättä ihan. Pipossakin on niin hemmetti pieni tää akku, että hetken kun pitää päällä niin. Sitä vielä. Tätä nyt enää paljon voi olla kiinni, kun tää näin paljon heikko. Pääset sä siitä kattoo? Joo. Siellä on tää yksi vaijeri. Joo. Eikö se vaijeri laita periaatteessa irti siitä?
Tossa. Se on niinku koko paska irti. Se lähtee sille puolelle vielä tulemaan. Mikä? Voi laita. Se varmaan menee tonne lämmitysvaihteelle, mutta onko se joku kiinni vissiin? Täällä on jotakin hiirensyöniä. Ootas, täällä on joku johtosarja ees. Joo. Se on tää ahistamuksia joo. Mikäs tää? Siinä on. Se on vaan tossa. Ootas, siellä on joku... Onko se? Joo, klipsi johtosarja. Noniin. Siitä. Noniin. Lähti. Suuntaan tää mittarista nyt lähtee täältä. Mitäs tälle tehdään vähän huoltotoimenpiteitä? Sanoo toi pikkuveli. Joo. Mikähän tämä? Tää on se antenni jo. Tossa. Melkein. Melkein joo. Täällä on joku klipsi. Klipsi jostain. Ja tämmöstä lähtee ratti irti. Eli ruskea on niinku oikealla ja musta on vasemmalla. Eiköhän tähän laittaa joku semmonen rallirauta. Semmoinen luikin ratti on ihan siisti. Tai sitten jostain ihan uudesta volkkarista joku ratti. Porsche-ratti. Niin, no se. Joo. Täällä on joku lyijykynäkin jäänyt timpurilta tänne. Ja se ihme, ei kaikki laitteet toimi. Paljonkohan meillä on kello? 5:30. Oho. Moneen Pitkään oo. Moneen aikaan pitää lähteä. Ei ollut mitään puhetta. Joo. Mun pitää silleen, että 8:30 pitää olla ihan viimeistä kotoa. Joo. Vielä on joku johtokiinnissä. Tuolla on paikka. Oho, tässä tulee vettäkin. Oho, tuonne meni jo puolikusta vesistä. Tuonne meidän ruuvilaatikkoon. Jaha. Tippasit sit sinne kaikki. Kyllä. Aivan. Mikäs ton saa pois? Mitä? Tän. Vaijeri. Sinne
Kyllä on taas tapahtunut tänään. Oh. Siinä onkin sit semmonen piuhasatsi. Niin, tienpä tarviiko kaikkea ottaakaan. Eihän ne periaatteessa ottais vaan näistä kiinnikkäistä irti, että saa silleen pinottua, vaikka pystyy maalaamaan tuolta Niin. väleistä. Mihin näitä kaikkia on sen laitettu? Onhan tässä joo.